Vain 37-vuotiaana menehtyneen ja vain 14 vuotta taiteilijana toimineen Lammen maalauksista välittyy voimakkaita tunnetiloja. Uhmakas taiteilija herättää uteliaisuutta. Tänään Vilho Lammen taiteellisen tuotannon arviointi on vielä kesken. Ja toivon, että Hamissa tänään avattava näyttely herättää uutta kiinnostusta taiteilijaan ja hänen tuotantoonsa. Kiitos Oulun taidemuseolle hyvästä yhteistyöstä. Kiitos Jonna Tamminen, Museo- ja taidekeskus Luupista sekä Anna-Riikka Hirvonen. Kiitos kaikille näyttelyyn teoksia lainanneille. Turun taidemuseolle, Limingan kunnalle ja siellä Vilho Lampi-museolle sekä Pekka ja Eeva Teräslammelle ja Matti Lammelle. Kiitoksia paljon tästä yhteistyöstä. Tämä yhteistyö on poikinut muitakin asioita kuin pelkästään Vilho Lammen näyttely täällä Hamissa. Huomenna ystävänpäivänä Oulun taidemuseossa nähdään täällä Hamissa suuren suosion saavuttanut Ellen Teslefin näyttely. Eli vielä voitte nähdä Ellen Teslefin teoksia, mutta sitten pitää lähteä todella Ouluun. Hamin Leonard ja Katariina Vexbackan kokoelmaan kuuluu pienikokoinen maalaus Limingan joki. Ja se on ainoa Lammen maalaus meidän helsinkiläisten omassa taidekokoelmassa. Ja sen vuoksi on todella hienoa saada näin paljon teoksia lainaan taustoittamaan taiteilijan elämää ja tuotantoa. Se on pieni, mutta sisällöltään todella suuri maalaus. Ja on maalattu vain 2 vuotta ennen kuin taiteilija hukuttautui 37-vuotiaana. Mutta seuraavaksi Tarja Kekäläinen kertoo meille enemmän Vilho Lammesta ja vielä kerran lämpimästi tervetuloa.